Pellettilämmitys on ekologinen lämmitysratkaisu kodeille ja tuotantolaitoksille. Pelletin poltossa syntyy saman verran hiiltä kuin sitä vapautuisi ilmakehään biomateriaalin hajoamisesta luonnonmukaisesti maatumalla. Pellettilämmitys kannattaa, sillä se on noin puolta edullisempaa kuin öljylämmitys. Pelletistä saadaan yli 30% enemmän energiaa kuin halkojen poltosta. Pellettilämmitys on oiva ratkaisu, jos miettii uudiskohteen lämmitysvaihtoehtoja, tai jos on luopumassa vanhasta öljy- tai puulämmityksestä. Pellettilämmityksen tekee käytännölliseksi pelletti-imuri. Imurin pitkän imuletkun ansiosta pellettisäiliö voidaan sijoittaa sisälle tai ulos jopa 20 metrin päähän polttimosta. Pelletti-imuri eli PIV huolehtii polttimen pelletin saannista. Tämä tapahtuu automaattisesti. Imuri imee pelletin säiliöstä alipaineella ja annostelee pelletin suoraan polttimolle tai takkaan. PIV-pelletti-imuri on suunniteltu ja valmistettu Suomessa. PIV on helppo sijoittaa lähes minne vain. PIVin rakenne on kompakti ja tilan tarve pieni. Pitkän imuletkun ansiosta pellettisäiliön paikan voi valita joustavasti kodin sisältä tai pihalta. Logiikkaohjauksella toimiva PIV on toimintavarma ja helppokäyttöinen. PIVin toimintaa voi seurata jopa kodin ulkopuolelta. PIVissä on erinomainen imuteho ja hiljainen käyntiääni. Tehokas annosteluyksikkö annostelee juuri oikean määrän pellettiä polttimelle juuri oikeaan aikaan. PIV on käytännössä huoltovapaa, sillä myös purupöly ohjataan suoraan polttoon. Säkkisiilon tyhjentyminen on pelletti-imuria käyttäen lähes täydellinen. Pelletti-imuri yhdessä pelletin varastointiratkaisun kanssa on uuden kodin huomaamaton lämmitysjärjestelmä ja yhtä lailla edullinen ja järkevä vaihtoehto saneerauskohteen vanhan lämmitysjärjestelmän tilalle. Pitkän imuletkun ansiosta suunnittelijalla tai rakentajalla on vapaat kädet sijoittaa pellettisäiliö paikkaan, johon se parhaiten mahtuu tai mihin sen sijoittaminen on edullisinta. Pellettisäiliön voi sijoittaa esimerkiksi kellariin, maan alle, ulkorakennukseen tai vaikka vintille. Letkusto taipuu helposti ja huomaamattomasti talon rakenteisiin tai tarvittaessa maan alle. Pelletti-imuripaketin asennus on niin helppoa, että sen voi tehdä halutessaan vaikka itse ja vain muutamassa tunnissa. Kun PIV on asennettu, voit rentoutua ja nauttia kotisi varmasta lämmöstä. PIV hoitaa lämmityksen puolestasi automaattisesti, pölyttömästi ja toimintavarmasti.